Se syö kuolaimia. Miksi hevosille pistetään kuolaimet? Et sitä voi ohjata. Tuo tälle puolelle. Tuo ja sen. Siitä niin vaan yli. Noin 2 länttiä. Kyllä mä tiedän, mistä pääsee yli. Lila nauttii paljon enemmän rapsutuksista kuin tästä touhusta. Joo. Onko mahdollista, että sä voisit minellekin? Tuli niin lähelle enemmän. Niin, ja sitten aina heti se laukka. Ei, älä nyt. Tai Kun nyt pääsisivät edes hiukan kiertämään ympyrää. Oi, ton kanssa nyt tää ympyrää kierrätä. Hänellä on vähän energiaa. Joo, ja hän ei ole pitkään aikaan pitänyt kettää selässä, niin siinä onkin ainoa tekemistä. Mä ajattelin mennä sinne seuraavaksi selkään. Se vaan teki kitaraa, ei mene mulla. Mun tästä pistää pyöräilykypärä päähän. Mä en uskalla, mä pistän ton kypärän. Silleen kun se menee, mun on pakko ottaa ponneri hiukan pois. Se meidän toinen on vielä pienempi. Mulla olisi, mä tuon varmaan sit torstai. Joo. Mulla on semmonen säädettävä. Kannattaako sun yrittää riskeerata ilman, mitä se on? Mä pistän tuon ainoan kypärän päähän. Niin sen verran mitä ton kanssa pääsee. Mä vilkutaan lampaille. Ja näytän tikkariin niille. Älä pudota sitä, kun Lila tulee ja nappaa sun tikkarissa. Voi olla karamelli aika hyvä. Niin, hevonen tykkää sokerista. Niin tykkää. Tolleen vaan saa antaa sokeria. Niin, just sitä. Ensimmäisen kerran ilman satulaa. Niin. Aino sai just teille hyvät kokopaikkaset. Oho, nyt tuli joku poika toiseen. Kokopaikkaset ratsastushousut, just tätä tarkoitusta varten voi ratsastaa ilman. Niin, ja nyt se menee lökäreitten Niin, kanssa. sitä just, eihän näillä ole mitään pitoa tuossa. Mä menen yleensä Iidan kanssa maastoon ilman satulaa ja joku jumpsuitti tai lökäret päällä. Ihan tosi. Entä sit kun sä tiput? En mä oo tippunut sieltä, en mä kyllä tuu tiputtaa alas, sieltä. lemmikiltti. Alemmas siitä. Sieltä Tuolla ei oli itse oikein, asiassa se on sen verran helppo Lenni. hevonen, että siltä ei Tuu alas oikein siitä putoa. kiipeämästä. Eikö mä haluan olla tässä? Niin. Puoliksi käyntiin puoliksi, on viimeinen totta. Niin. Kato, nyt nousi ravi. Hyvä. Ja mä tuun tänne puolelle. En minä osta sinne puolelle. Nyt mä katsoin syntyä. Ihmisiä. Mitä? Onko sulla ihmisiä? Niin. Niin sitä haluu heti, tai näkyy heti.